Nyt. Pitkästä aikaa. Moi Joona! Ja pitkästä aikaa tekee läpläksestä zombiekarne farfare ja sori kun mä en ole tehnyt videoita, mutta nyt tulee niitä videoita. Ja tässä on yksi peli, mikä mä en oo pelannut niin paljon. Ja ei muuta kuin pelaa. Sano isi, jos mä näen tässä kuvassa. Näinkö? Et näe. Hyvä. Niin, pitää sanoa. Nyt mä en paljon puhu tässä, sitten ja nyt mä oon pelaamaan ja mä en puhu paljon. Alkaa. Mitähän teit? Mitähän teit? Ei mitään. Ai ja hyvä. Näin kasvojille mitä se on. Näkyykö nää kaikki? Joo. Hyvä. Seuraava. Sitten tämä. Täältä otetaan. Aika. Unohdin mainita, jos ette ole kattonut koskaan mun videoita, niin mun nimi on Aleksanteri. Joku on kattonut, suuri osa on. On tärkeää tietää mun nimen. Voitte kelailla vähän, se kestää vähän aikaa. Tää on mehua. No niin, mä heitän mikä mun lemppari on täältä ja mä otan sorrison tästä. Ja pikkuisen. Se alkoi tämmöistä alkaneen. Ei hätää. Jos joku ei tiedä mikä tää peli on, niin sanon vielä kerran, että nimi on Plants vs. Zombies Garden Farmare. Suomeksi Plants vs. Zombies kaupunkisota. Joskus saa Plants tai zombi, jos saa Plants tarkoittaa englanniksi kasvia, niin mä oon nyt kasvi. Seuraavaksi mä tajalla tommonen zombimyrkkyjäinen, mikä on tässä mun edessä, niin niitä pitää tappaa, jos on kasvi. Jos se on zombi, pitää tappaa kasveja. Apua, nyt kohta mä kuolen. Mä kuolen nyt, tulla lähellä. En kohta vaihtaa tyyppiä. Ja tuosta, sitä näkyy tossa, että kuka tappoi tää niin valkoisesti. Tuo on semmonen peli, siinä pitää zombit vallata muiden kasvejen paikka, olinpaikka, en tiedä, en se sanoo. Ihan vaihda tyyppiä tämmöiseksi. Minä oon pelannut paljon. Ehkä löytää tämmöisiä, sinne voi laittaa kasveja. Mä oon ostanut näitä, niitä pitää ostaa. Aina kun sä otat tän pelin ensimmäistä kertaa, haluat ilmaiseksi ottaa yhden tommoisen tokan, niin sä saat tommoisen, millä voi laittaa niitä juttuja. Niitä juttuja tohon, niitä juttuja, se oli ekaan takko, sit tuo tulee toinen. Joo, se oli ekaan takko. Joo, sit tulee viilata näitä.
kiilattua. Tässä on 1-0. Ärsyttävä ääni. Tää on vähän kuin tää tyyppi, kun Salo-ammun tyypit ampuu kaukaa, koska tää tähtää tosi kauan. Vitsit. Zombit on vallannut 2 peissin. Jos et tiedä mikä on peissi, niin mun mielestä se on ainakin paikka. Mitäs tosta? Kuolen, mä voin aukkoa vielä. Jes. Näkyykö mua sit? Sitten Karolina valita. Sanoin, että voi valita mikä on ollut. Jos tää voi vielä ottaa tänne päin, niin se on hyvempi. No nyt on tää. Saatte nähdä mikä tää on. Täältä ei ammu mitään. Mutta tää oli ammu. Saatte nähdä. Ei ammu. Mä lupaan, että ei ammu mitään. Paitsi tämmöisiä. Sitten tossa oikea alakulmassa on tämmöisiä näppäitä, mitkä on erikoisvoimia. Ne tekee jotakin. Ne tutustuu siihen sitten, kun saatte tämän pelin. Esimerkiksi tämmöinen. Mä oon vielä pakkoon tai ettei ja syödä sen. Miksi sä et syönyt sitä? Ihan semmoista nyt se kuoli. Siis tää on tämmönen, mikä syö sitä. Sitten mä kuolen, mä saan paljon paremman tyypin. Itse tuo paha. Meidän kuolla 77 HP:llä. Äsken meidän taisi saa HP:llä. En mä tiedä oliko mulla äsken noin vähän hätää kuolen nyt. Joko pitää purea eestä, mutta se kestää vähän aikaa sen pureemisen. Ja sitten pitää purea takaisin, se puree nopeammin ja mä kuolin. Nyt mä oon ihan paremmaksi. Se kuoli! Ja muuten unohdin sen, että tämä lima myös ottaa damagea. Damage tarkoittaa eläimiä. Hei, tämä asia ei kuulu muille kuin kaverille. Niin älkää kuunnelko muut tätä, vaan kaikki mun kaverit. Mulla on yksi kaveri, minkä nimi on Joona. Niin, nyt mä puhun sille, en teille. Joona, sä haluaisit sitä videota, niin nyt mä oon tehnyt sitä, niin voit laittaa kommenttiin Joona, että teinkö mä lisää videoita. Niin ei muuta asiaa sulle Joona. Kuuntelitko te muut? Jos te kuuntelitte, niin se ei kuulu teille. Koska se on mun kaveri. Kaveri on minun asia. Niin ei kummimpaa sulle Joona. Tämä ei ole muille. Ei koske teille, ei tiedä mitä mä sanon. Paljon. Uskon. Niin. Tuossa tietysti mä vihaan tappamisia kerran. Taitaa olla sama tyyppi, kun siellä on samanlaiset vaatteet. No nyt tuo puoli. Ja tällä tyypillä, mitä kun muus 20 ja mä sen 0, niin se käytti tommoista syöksymistuttua, mikä yhtä niin tekee. Jos teillä on joku toinen pelikone, niin siinä, niin jos teillä on Xboxia, niin teillä on siinä Y-näppäin vai mitä? Niin kun teillä on se Y-näppäin, niin se painat niitä tommosella ukolla, niin sitten se syöksy sille, ottaa tosi paljon damagea. Ja se kuoli. Tapammua. Kuole! Jos Kallekin syyttää, niin... Ei se ole se sama tyyppi kuin nyt. Jos mä vihaan sitä. Se olisi toistereessa vihaa muistaakseni. Ja mä näytän mikä on hyvä kaktus. Kestää vähän tämä. Ja kun mä alussa alkaisin niitä ihmeen korttipakkoja, niin nyt pitää ihmeytteen on semmosia korttipakkoja, niin niistä voi saada tommosia juttuja.
En saa sanoa kaikkia semmosia jänniä juttuja voi saada siitä. Niillä jutuilla voi tehdä kaikkia juttuja. Mutta ne maksaa. Jos tiedätte sitä. Laittakaa kommentteihin, koska mä oon kiinnostunut, että oletteko te pelannut tätä peliä. Jos haluatte, niin laittakaa kommentteihin, koska mä oon kiinnostunut kaikista. Enkä mä enää osaa ohjata tätä mikrofonia tästä. Mä voisin yhdä tuota ukkoa, niin tuota kasvia, niin mä otin kaktuksen. Siinä on semmonen eri kun painaa yytä, niin sitten niin kun painaa yytä, niin se tekee yhden eri kun saa ilmatukea, mutta ite on paikalla, eikä näe itseä, vaan tuolla ilmatukea on. Ja mä tahan tappaa ton. Mullakin on tommonen maski. Mutta taidan uskoa, että moni tietää mikä on maski. Jos ette tiedä, niin nyt mä kerron. Se ei kun aamu. Ja tolla on esimerkiksi tommonen pommimaski. Ja tolla on myös. Mulla on tommonen, mutta ei oo mutta kiveenä tai hopeana. Huomaa, että ammun meikäläistä. Moro. Apua nyt huomaa. Ei, et tuu tänne. No niin, mä kuolin. Nyt meni hermot. Tää on hyvä tyyppi. Tää. Täällä on tämmöistä semmosia jotakin vaatteita, jota näet tavalliseksi tai tänään mikään tavallisena. Kun on vähän kortit, kai voi tehdä jonkun uuden ukon, vaikka tämmösen. Tää on vähän mun liippari, mutta mä aina unohdin käyttää sitä. Mä oon nyt kirjoittanut tuohon Lappia, niin näillä kaikilla on omat nimet. Mutta tuolla yhdellä, millä mä olin ekana, ja sen nimi on Lappia. En osaa tämmöistä tolleen. Ja nyt mä en ala puhumaan noin paljon, koska yritän keskittyä aina ilmapuussa. Ja tommosella, mulla on kahdella tyyppiä, niin niilläkin on semmoista ilmatukea, jos mä olen tyyppi, kun mulla on pakko. Oikeastaan en oo enää ilmatuessa, vaan on pakko. Jos vasen alakulmassa näkyy elämät, niin tuolla ilmatuolla on vain 5 elämää, koska se on niin hyvä eikä osu helposti. Älä huomaa. Se kuoli. Älkää ihmetelkö ne älkää ihmetelkö, miksi me saa paljon tappoja. No, unohtakaa tuo mitä mä sanoin, älkää kuunnella tätä juttua mitä mä sanoin teille. Ja nyt tuli ihan joku hölmö juttu, kun mä ajattelin, että semmoista, en osaa sanoa. Semmoista asiaa, niin tuli tommelle mieleen. Näistä Minecraftista. Mä oon kertonut semmoisesta Minecraft-videonkin. Jotkut ei tiedä vai taidan uskoa, että jotkut tietää mikä on tuo Minecrafti. Mä pelaan myös Minecraftia, niin kirjoittakaa YouTubeen tuo pelaa isin kanssa yleensä Minecraftia. Mutta yhtä Minecraft-peliä, missä on vaikka blokkeja. Blokki on semmonen joku tavara. Niin kun se hakkaa, niin se saa itelle. Apua mä kuolin sitten. Ai ihan sama. Tappanut 3 kertaa ja mä sen ollut. Mä ennen tykännyt tästä ukosta, mikä mulla nyt on, mutta nyt mä vaan tykkään tästä. Se on aina semmonen mieluinen
ukkoa. Mulla ei ole kovin niistä plänseistä mitään semmoinen mielenkiintoinen ukko. Tämä ampuu 4 yhtä aikaa. 3. Nyt se kuolee. En ole varma, oliko tuo se. Ei ollut se. Vitsi siis, näittekö tuo äsken? Se tuli ylhäältä. Jos näitte tuon. Mä tulin tuossa ylhäältä ja tappoi se. Me hävittiin. Meidän puoli hävisi. Plänsit hävisi. Zombit voitti. Katsokaa! Älä itke. Ja nyt mä tajuan zombi. Mä näytän mitä zombilla voi. Loppuko se nyt pelata? Joo, mulla on vielä, mä teen vielä yhden erään, niin sit mä lopetan tämän videon. Okei, katsojat, mä teen vielä yhden erään, niin mä lopetan tämän videon. Mä teen aina yhden. Mä teen aina 3 videota. Joo, mä teen 3. 8 minuuttia ole jäljellä, sitten loppuu virta. Joo. Älkää ihmetelkö, jos tää video jossain kohdassa menee pois, koska kamerasta on ehkä tuo virta loppunut silloin. Ja mulla on 37 katopisetta ja mä sain 14 tappoa ja 8 tonnia tuosta kierroksesta ja vielä mun nimi on tässä pelissä Skeleton Velvet 5. Hei, mä kasville kissallisi. Niin yksi oma kissa Tukopörrö. Tämä mun kissan nimi on Pörrö. Katsokaa. Siinä on mun kissa. Näkyykseisi? Niin tässä on mun kissa, sen nimi on Pörrö. Tää on mun Pörrökissa. Mehän nyt Pörrösille löytää. Nyt vaan taas odottaa samaa kausi. No niin, nyt mä oon zombie, eli epäkuollut suomeksi. Niin, täällä on vaihtoehtoja. Tämä on ruma, mutta hyvä. Tämä tyyppi. Se on ruma, mutta hyvä. Nyt on tämmönen vielä. Saattaa olla taas tämmönen. Ja vielä viimeinen All-Star. Tämmönen. Ei mulle pari. Tästä mä tykkään. Mä oon ottanut tänne tämmösen kypärän, mikä on vähän siisti. Mä en saa tämmösen kultainen. Kun mä sanoin, että mä olin tappaa ton, millä on tämmönen kypärä, niin silloin oli tämä kypärä kultaisena. Sillä tyypillä oli se kypärä kultaisena. Mä kerron vielä kerran. Sillä tyypillä oli tämä kypärä, mutta kultaisena. Ja nyt kun mä oon zombi, mun pitää tappaa pläntsejä. Älä kuole. Kuka se oli? Onko mä yhdessä tuomasin tuolla aika nähty tällaisia välähdyksiä. Niin mulla on tää kypärä, mutta pronssilla. En mene teen kohdista, koska mä teen kyttäyspaikkaa. Nyt vaikka pahempi tyyppi. Se kuoli. Se ei se meni alas. No tuo pitäis kuolla. Älä isi. Mikä se on mun päässä? Se tontturokki. Hän nyt puhuu suomalaisille, en muun maalaisille. Muunmaalaiset ei tajua tätä kieltä edes. Mut jos tiedätte, niin kuunnelkaa. Voitko puhua englantiakin? Että nytten, mä osaan englantia, niin nytten sen takia tuo isin kielä mun päähän tontturokin, koska täällä Suomessa on joulu.
mä puhun nyt englantilaisille, koska suomalaisillekin. Niin, jos englantilaiset, niin jos te osaatte suomea, kuunnelkaa. Niin silleen, että täällä Suomessa on nyt joulu, niin sen takia tuo isäntä tonttuilla kuin päähän. Tässä tämmönen raketti, se on mun mielestä tosi hyvä, koska mennä katoille ampumaan. Unohdin kertoa, että kun on joku kahvi, niin se ampuu susta tai jossakin paikassa panoksia. Että jos on tää zombi, niin sillä on joku konekivääri tai joku vastaava ase, niin se ampuu niitä. Niin nää niinkö pelkästään, ne on mitään miekkoja. Lapsilla on semmosia miekkajuttuja. Kyllä mäkin olen lapsi, mutta en tykkää miekosta. Ja kyllä mä vähän tykkään. Näillä on tämmöisiä aseita, mitkä voi ampua kaukaa. Että jotkut lapset ei tiedä, mikä tää on, tämä ase. Niin en suostu kokeilemaan käyttämään itseä vastaan tätä. Tai tehdä sillä kenellekään mitään pahaa. En suosittele tekemään. Eikä saakaan. Se on varmaan menee ilmi. Ja jos tulette tuohon tämmönen päähalukuva, että et saa tappanut sen. Ja tämä peli, te 6-vuotias, te ketkä olette 6-vuotiaita, niin älkää kattoko tätä. Vain 7-vuotiaat saa katsoa 7 asti. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1-vuotiaat saa katsoa tätä. Ja kukaan muu ei saa katsoa. Kukaan muu vuotias ei saa. Missään mielessä. Kukaan muu. Vasen alakulmassa näkyy nuo HP. Joonalle ei ole. Joonalle mun kaveri. Niin tuossa vasen alakulmassa näkyy tuo HP, niin kun se on joku siteenkuva siinä sydämessä, se tarkoittaa sitä, että on tosi vähän eläviä, eli HP:ta. Ei kuoli. Anteeksi, se kuole. Ei joku muuta, koska olisi halunnut tappaa se. Hei kaveri, mitä ne haittaa, kun itellä ei ole okkeita zombeja? Let's go. Mä voin tehdä tämmöisiä liikkeitäkin siellä. No niin, kohta loppuu koska tuo virta, niin sun pitäisi nyt sanoa hyväilyssana. Joo. Mä oon tehnyt yhden erän vain tää. Ja tästä lähtien mä alan tekemään aika lyhyitä videoita. Niin nyt mä sanon morjes rauhaa. Loppusuuteen ihan tapaa. No ei mitään. Hei, hetkinen. Milloin voi hänen sammuttaa? Haistakaa. Mitä? Painakaa niitä minuuttia. Minuutti on ennen aikaa. Ja nyt heippa, nähdään toisella kertaa. Moi moi!